katsoa. Nyt moraalivartijalla on asiaa. Mikä uhkaa suomalaisen kodin turvallisuutta? Ei, se ei ole terroristi, eikä se ole mikään ulkomaalainen rikollinen, jos niin luulette. Se on suomalainen villasukka. Villasukka on Suomen vaarallisin liikenneväline, otsikko Yle tänään. Mittain suomalaiset villasukat aiheuttavat kodeissa jatkuvasti vaarallisia suomalaisia, ihan aito suomalaisia, liukastumisia. Moraalinvartija kutsuu nyt kaikki suomalaiset taisteluun villasukkia vastaan. Me nujerramme tämän vihollisen, joka lymyää jaloissamme. Suomi kestää, Suomi voittaa. Tämä on meidän sukupolvemme, Tali Ihantala. Mielen rauhaa sinne kotiin.